Tulin kertomaan teille, että miten meillä tehtiin tämän webinaari tai tämmöisen digiopetustilan sisustaminen ja valaisu ja kuvauksia varten varustaminen silleen niin kuin järkevästi ja kustannustehokkaasti. Taustahistoria tässä on se, että meillä viime syksynä alkoi ensimmäinen semmoinen täysin verkon yli tapahtuva digiopetussysteemi. Ja sitä varten laitettiin niin kuin siinä mielessä kalustokuntoon, että meille varattiin huone, tämä huone. Sitten hankittiin kamera, mikrofoni ja tietokone tähän huoneeseen ja ryhdyttiin tekemään. Ensimmäisenä me laitettiin tämän tilan valaistuskuntoon. Eli siinä me hommattiin ihan uudet valot. Et vaikka meillä on kaiken näköistä niin kuin semmoista vanhaa punapäätä ja muuta halogeenia tuolla varastossa, niin todettiin, että niiden tuominen tähän pieneen tilaan ei välttämättä ole järkevää, koska ne kuumentaa hurjasti. Joten me päädyttiin hommaamaan ihan uudet LED-valot. Ja koska meistä ei kukaan oikein ole niin kuin tämän valaisun ammattilainen, niin me käytettiin ulkopuolista asiantuntijaa siinä, että me saadaan oikeanlaiset valot, niin kuin sellaiset, jotka oikeasti niillä tekee jotain, mutta et ei sitten niin liian kalliit, ja sitten, että me osataan laittaa ne oikein. Ja mun mielestä se oli hyvä juttu. No sitten, no mä näytän, mitä nämä valot täällä tekee. Ne on nyt päällä. Mä laitan ne pois. Ja niin kuin näkyy, niin nyt valo tulee mun kasvoille tuolta ylhäältä, ja se ei todellakaan ole niin edullinen kuin se, että me ammutaan kahdella LED-valolla tuohon valkoiseen toimiston seinään niin kuin valoa, ja sitten se tulee epäsuorasti mun kasvoille. Laitetaan takaisin. No sitten nämä verhot. Me ajateltiin, että me tehdään nyt tämä sillä tyylillä järkevä ja ei niin kuin järjettömän kallis. Niin me päädyttiin siihen, että me asennutetaan tänne verhotangot, niin tehdään ne oppilastyönä. Kun me ollaan oppilaitos, meillä on monenlaisia opiskelijoita, niin saatiin opiskelijat kiinnittämään verhotangot. Tuolla takaseinällä, niin tuolla on kolme rinnakkaista verhotankoa, ja sitten tuolla edessä on vielä yksi verhotanko. Ja niiden kiinnityskorkeus on 2,5 metriä. Siitä syystä, että me voidaan käyttää niin kuin vakiomittaisia verhoja. Meidän ei tarvitse ruveta teettää verhoja, vaan voidaan periaatteessa toimia ihan markettiverholla, jolloin säästetään rahaa. Mutta me vietiin tässä tämä niin kuin rahansäästö vielä pykälää kauemmas. Me hankittiin tänne verhot, mitä näitä nyt on tässä eri värisiä, eri tekstuurisia, niin yli 10, vajaa 20 kierrätyskeskuksesta. Siellä oli ihan hyvää tavaraa ja me saatiin tänne vaihteleva tausta. Et tuolta voi vetää esiin sen näköistä kuin haluaa, tai sitten voi tummempaa, vaaleampaa, vähän minkälaista fiilistä haluaa kuvaa, niin sen mukaan lavastaa tuota taustaa. Ja tälleen me saatiin tänne vähän tunnelmaa ja fiilistä. Yksi asia, mikä me opittiin, kun me mun graafikkokollegan kanssa varittiin niitä värejä niihin verhoihin, tietysti vähän sen mukaan, että mitä sieltä silloin löytyi, niin me valittiin aika, kun ei haluttu semmoista hirveän niin kuin räikeätä tunnelmaa, mutta ei osattu ottaa huomioon sitä, että on kuvan kautta niin semmoiset pehmeät ja hempeät värit, niin ne latistuu tuolla taustalla. Eli me oltaisiin voitu hommata räväkämmän värisiäkin verhoja tänne, ja silti se ei olisi näyttänyt hirveän pahalta. Sitten tuolla vasemmalla puolella, se nyt ei näy kuvassa, niin siinä on koko seinän peittävä ikkuna, jossa on sälekkaihtimet. Mutta ne sälekkaihtimet ei ihan riitä, että sieltä silloin tällöin siivilöityy, kun aurinko paistaa, niin valoa tänne sisälle. Ja me haluttiin poistaa se, ettei tule niinku hassuja heijastuksia tähän kuvaan. Ja no, pimennysverhot on aika kalliita ostaa, mutta me tehtiin tämä homma silleen, että me mentiin tuonne meidän pommariin, joka toimii myös varastona osin. Niin haettiin sieltä semmoiset vanhat pimennysverhot, mitkä on ollut jossakin tuolla luokassa, mutta ne on vähän jo ei niin enää hyvät, että niitä voisi pitää siellä luokassa, mutta täällä ne välttää, koska ne ei näy kuvassa. Meidän tarkoituksena oli tehdä tästä tilasta niin helppokäyttöinen, että kuka vaan meidän asiantuntijoista, kun me ollaan tämmöinen asiantuntijaorganisaatio, kävelee sisään, osaa painaa naks valot päälle, naks tietsikan päälle ja ruveta tekemään sitä sisältöä. Eli se asiantuntija voi keskittyä siihen omaan substanssiinsa puhumaan sitä asiaa tonne. Olkoon se nyt sitten joku tällainen
someviesti tai sitten joku webinaari tai joku digiopetus tai tämmönen, mikä se nyt onkaan sit, mitä hänen tarvii niin kuin siellä tehdä. Ja sitten me tehtiin vielä käyttöohjeet tänne, että miten kannattaa niin kuin sommitella itsensä tähän kuvaan. Eli käytännössä tarkoittaa sitä, että ei sommittele niin, että pään päällä hurjasti tilaa ja kaula poikki, tai että asettuisi kuvaan sillä tavalla, että pään yläpuolella on jotain tai jotain tämmöistä. Ihan tämmöiset niin kuin perusohjeet, että miten sä tuut tähän. Ja sitten vielä semmoinen, että me pidettiin tuparit. Ja me hoidettiin tänne skumppaa ja suklaata ja kutsuttiin ihmisiä tutustumaan tänne. Ja siitä tilaisuudesta me lähetettiin niin kuin talon sisäisessä verkossa vielä suoraa lähetystä. Että ihmiset pääsi vähän kokeilemaan, miltä tuntuu olla kameran edessä ja minkä näköinen tämä tila on ja miten tämä toimii. Ja mun mielestä se onnistui oikein hyvin. Aika pienellä vaivalla me saatiin tämmöinen tila, missä me voidaan tallentaa digimatskua silleen niin kuin helposti ja järkevästi. Et toivottavasti säkin sait jotain ideoja ja ajatuksia siihen, että miten, jos te rupeatte tekemään omaa, niin miten se kannattaa tehdä.